eteen ja jatketaan. Kyllä vähän sen tyyppistä, joo. Vähän sama kuin tuota, että jossain vaiheessa täytyy pysähtyä miettimään oikeasti sitä kokonaisrakennetta, koska tavallaan ei ole sen ihan alun jälkeen kauheasti mietitty tavallaan, että tota, mitkä jutut siinä on tehnyt olevan ja minkä tyyppisen lopputuloksista on käytyä saada kasvamaan. Että vaan näitä eri tarpeita kuuntelee, niin odotuksessa on kaikki sellaisia niin moneen suuntaan. Mutta se vähän on ongelma, että kun jälkeen niin saa yhdistää samaan. Tavallaan voi voida, se on ihan sama, jos kaikista on suomalainen, että tässä on niin kuin riittää
Joo, no on sitä hetkin tiedostanut. Okei. Mutta mä oon itse asiassa pistää siihen, että kaikki on mennyt. Mutta se ei ole mikään semmoinen hiihtokeskus tai semmoinen, mikä olisi niin suuri kysynnän kohde, että mä olen metsätä, mä oon jotain metsää.